Alkaako flunssa helpottaa? Oikeinpaa tervetuloa taas uuden videon pariin. Rikkaat ja rahattomat jatko-osa. Viime video tuli kommenttiin, kun näytettiin näitä kultakoruja. Täällä on mun aarteet. Mä rakastan siis hyvin tehtyjä kultakoruja. Samaan aikaan esiteltiin New Yorkerin korvakoruja. Luonnonmukaisuus ja ekologisuus ja kestävä kehitys. Help me! Oi luoja. Itse en osannut valitettavasti näitä bongata, kun ei ole mitään tietoa, että miltä New Yorkerin korvakorut näyttää. Niin mitä katsoja nyt sitten ajattelee tässä tilanteessa? Kyllä se pistää miettimään. Mutta toisaalta tämän ohjelman suhteen ei kyllä yhtään ihmetytä. Viime videossa kanssa puhuttiin siitä, että tulee Rikkaat ja rahattomat kausi 4. Tulevaan neljänteen tuotantokauteen ollaankin nyt saatu oikein hienoja uutisia, nimittäin osallistujalista. Näköjään tuotantokauden ensimmäisessä jaksossa nähdään Sarah Safak ja Love Islandista pinnalle noussut Jeffrey. Yhteistulot 60 000 euroa. Ei voi muuta kuin hattuun nostaa, että julkisuudesta tuttu pariskunta lähtee köyhän osioon tähän ohjelmaan. Kun osallistuu ne rikkaina tähän. Onneksi tää on pelkkä audiofaili, että naamaani näyttänyt taas näin tyhmässä jutussa. No mistä sitä voi tietää, mille puolelle kukakin tässä ohjelmassa enää menee? OnlyFans-tähti, motivaatiopuhuja, diilitähtiä. Onks tää nyt sit se jonkinlainen julkkiskausi? Arttu heitti kans kommenttia, että teethän sit hyvän jakson ensi kaudelta, kun ite on siinä yksi köyhistä. Haluatko normaalia, keskirakkaa vai tosi rakkaa vittu? En yleensä kommentoi videoihin, mutta nyt on pakko. Ihan älyttömän iso kiitos, että heitit kommenttia. Ismo-editit ja kaikki. Mä en oikeastaan tiedä, että mitä ihmeessä Ismo-editit on päätynyt mun videolle. Jotenkin mä oon aina randomisti vaan niitä silleen käyttänyt, mutta sit mä oonkin huomannut just jälkeenpäin, että niitä on melkein jokainen viime video ainakin täynnä. Ja totta kai toivon, että tulevaisuudessa kontentti viihdyttää vähintäänkin yhtä paljon, mitä nämä edelliset videot. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua ja paina tälle videolle peukkuillas, mikäli tykkää tästä sarjasta. Olen 59-vuotias yrittäjämies Helsingistä ja minulla on thaimaalainen vaimo, Mali. I love Suomi. Hänellä on 3 tyttöä, jotka asuu meidän kanssa. Me tykätään matkustella ja nyt me just tultiin Thaimaasta, se maksoi 12 tonnia se matka. Mitä ihmettä te olette tehnyt 12 tonnilla Thaimaassa? Siis tää on ihan tyhmä, kun ei kerrota, että mitä ihmettä siellä on tehty tohon rahaa. Tää Lexus on palvellut hyvin 3 vuotta. Nyt 2 viikon kuluttua tulee sitten uusi Mersu, 100 tonnin Mersu. Kato nyt totakin. Ihme, kun eivät Lamborghinia ostaneet. Kaikkea sitä on tulossa, mutta vielä ei ole yhtään mitään. Tämä on kyllä huvittava jakso, kun pitää vaan ensin neuvotella hyvät pankkilainot. Vähän liian hätäisesti nyt kyllä tultiin tähän ohjelmaan, että olisiko sit pitänyt ehkä tulla 4. kaudelle, niin oltaisiin päästy esittelemäänkin nämä tuotteet ihan konkreettisesti. Väri on vaimon valitsema, rekisterikilpi on kanssa vaimon valitsema, että se on tämmönen Thaimaan suurin onnenluku tää. Dollari kertaa dollari. On hirveän ihanaa, kun voi ajaa vaikka 100 000 euron Mersulla. Se tuntuu hyvältä. Sä et ole vielä ajanut sille yhtään metriä. Ei kannata vielä innostua. Ja ylipäänsä mitä ihmeen järkeä on hommata käyttöautoksi noin kallista. Toki siihen kyllästyy, mutta siitä kyllästymisestä pääsee sillä, että ostaa sitten 150 tonnin Porschen. Niin ja tällä kertaa tämän jakson rikkaat on rikastunut siivousalan yrityksillä. Meillähän on niinku toi Asennesiivous Oy, mitä me on 10 vuotta pyöritetty. Nythän me aloitettiin sitten mun vaimon Malin kanssa kotisiivous Täsmä Oy. Mä asuin aikaisemmin Puotilassa 204 paritalossa ja mulla oli siellä uima-allas ja poreallas ja 304 puutarha. Lähdettiin sitten etsimään uutta. Tää maailman tilanne oli semmonen, että pitää vähän aikaa niinku katella, että putoako nuo hinnat ja sen takia asutaan nyt vuokralla, että aletaan kyllä etsimään omaa taloa tässä. Onpa hieno ottaa tähän nyt sitten rikkaat, jotka asuu tällä hetkellä jossain hikisessä vuokrakämpässä. Eihän tää köyhäkä pääse nauttimaan sitten mistään lyksyksestä, mitä sieltä rikkaan kämpästä voisi löytyä. Luulee, että pääsee nauttimaan oikein hienosta rikkaan kartanosta, niin mitä vielä? Malmin kartanossa asuva Anne. Mitä ihmettä, asuuhan tää köyhäkin jossain kartanossa? Ei, nyt sä käsitit ihan väärin.
Mä asun Helsingin kaupungin vuokra-asunnossa. Tämä on minun rakas kotini ollut 20 vuotta. Rahattomuus tuntuu täysin paskalta. No sä ootkin varmaan tän ohjelman ensimmäinen köyhä, joka tän asian myöntää rehellisesti. Eikö tässä ole kaikki aiemmat köyhät vaan sanonut, että no ei se nyt niin haittaa? Ei se tunnu yhtään miltään. Ei se tunnu miltään kärsimykseltä tai semmoiselta, että me joudutaan tekemään, niin vaan siis se on ihan tapa. Se on mielenkiintoista. Niin. Se on niin kuin meidän mielestä oikeasti jännempää. Että vielä on jännää olla köyhä. Eihän näin se osallistujen mielestä itsekä köyhiä. En mä koe, että me oltaisiin sillä lailla köyhiä. Musta tuntuu, että te ootte nyt aivan väärässä TV-ohjelmassa. Ihan sama. Mä en ehkä oo niin sit kiinnostunut rahasta. Itä, eikä mikä Itä-Helsinki, herran jalka. Jestas. Oho. No niin. Tämähän on aivan pettynyt. No reitkettä. Ei auto itkumarkkinoilla. Tää taksikuskikin kattoo vähän tätä touhua, että onks tää nyt ihan totta. Joo, ei me kyllä tänne jäädä. Tavarat taksi ja lähetään menee. Mä hämmästyn oikeastaan siitä, että kuinka tavallinen koti onkin. Oho. Ensimmäiset ajatukset oli, että on vaatimaton. Että henkilö, joka täällä asuu, ei ole kovin paljon sijoittanut rahaa huonekaluihin. No se nyt, että tuskin on köyhän, niin ensimmäinen prioriteetti sitten sijoittaa huonekaluihin. Mihinkä nää niinku luuli oikein tulevansa? Mun sohva saatu, tyynyliinat saatu, ton lampun löysin meidän jätehuoneesta. Tässä on mun ihana tuoli, ilmatteeksi sain. Elikkä toi on mun 20 vuotta vanha sänky. Se on kuopallakin jo. €73. Kun mä avasin sen kuoren ja näin sen €73, niin kyllä se oli niinku uskomaton tunne. 10 € päivässä. No nyt on oikeastaan kunnon viikkobudjetti pitkästä aikaa. Tää kun jaetaan vielä 3 osaan, niin siitähän saadaan just se vähän päälle 20. Parilla kympillä yksinäinen ihminen hankkii vaikka monen viikon ruuat. Oikeastaan nyt mä ootakin tätä hyvin innoissin, että miten ihmeessä noi pärjää tuolla budjetilla. Kyllä täytyy vaan ihmetellä, että miten se on mahdollista. No mikähän näiden rikkaiden viikkobudjetti sit oikein on? Herranjumala. Siis eihän tuolla ole yhtään rahaa. Taitaakin rikkaan viikkobudjetti olla tällä kertaa täysin nolla. Nyt on hyvä fiilis. Nyt on todella hyvä fiilis. No reitkettä. Ei ollut pankkikaan ehtinyt vielä käydä lainahakemusta läpi. Sekin ilmeisesti hyväksytään vasta. Nyt 2 viikon kuluttua. Eiköhän tää jakso ollut tässä ja voidaankin ottaa lopputekstit. Ei jumalan tähden. 1600! 1600! Se on järkyttävä summa. Just me äsken saatiin kuulla, että viikossa menee se 600 €. Meillähän on niinku 5 henkeä perheessä. Et meitä on 3 tyttöä ja sitten ollaan me. Niin meillä menee noin 600 € viikossa. Eikä tähän nyt vaan taas mikään kusetus paljastu. Ensimmäinen ilta ja me ollaan aika nälkäisiä jo. Niin. Now it's first day here. How you feel? Nälkä. Mulla on hirveä nälkä jo ja meillä on vaan 10 päivässä budjettia. Niin. Vaihtoviikko on edelleen nupullaan, mutta yksi yö on jo takana. Mitähän me syötäs? Aamulla oli kauhea nälkä ja sit lähdettiin etsimään, että mitä sieltä kaapista löytyy. Eihän oo syönyt sit ensimmäisenä päivänä tuolla yhtään mitään. Mä otin sitten uunista sen uuniritilän, heitin levyn päälle ja heitin paahtoleivät siihen, palaset siihen. Rupesin leikkaamaan mun ihania mansikoita. Mä unohdin ne pirun leivät. Oi, nyt palaankin leivät. Oi, joku rätti. Auts. No niin, ja siitä sitten kevyt tulipallo rikkaitten kämppään. Oi enää yhtään mitään jäljellä, kun palaavat kotiinsa. Hätäkeskus. Joo, heippa. Meidän rapussa haisee ruoankärryä.
Joo. Mä hakkasin ovea, mutta kukaan ei avannut. Kurkkasitko sä sitä postiluukusta sisään? Hätäkeskukseen on tullut puhelu savun hajusta kerrostalon rappukäytävässä. Vässö. No hissis haisee ruokaa ainakin. Se on ruokakärähtänyt tänne. Käry kävi. Palokunta. No mitä sä nyt sitten palokunnallekin oikein sanot? Kattokaa mun paahtoleipiä. Savun haju käytävässä osoittautuu palaneen ruoankäryksi. Tällä kertaa käytiinkin näköjään myös kampaajalla. Tästä se lähtee. Ai taivas. Ai. Kiitos. Meikäläisen uusi kahvikeitin, kissalle herkkuja. Mä oon niin happy kaikissa näissä tavaroissa niin, että voi kökkö! Oli hyvä ostosreissu. Vaihtoviikko toisenlaisessa elämässä on tullut päätökseensä. Nytkö tää vaihtoviikko meni jo? Tää tässä tapahtunut yhtään mitään. Tietysti musta olisi ihana, jos tulisit meille myymään noita siivoukset. Sä oot niin hyvä puhumaan. Meidän täytyy vaihtaa yhteystietoja, ollaan sitten myöhemmin yhteydessä. Ja meidän pitää tulla siivoamaan teille, kun meille tulee siivouspartio sun luo ja siivoo. Oi, ihanaa! Joo. Tämä tarjous on tuntuu aivan ihanalta, uskomattomalta. Kuinka ihmisellä voi olla niin suuri sydän? Mutta oli varmaan ensimmäinen jakso, missä rikkaatte lahjalla oli jotain järkeä tälle köyhälle. Ei ollut pelkästään vaan jotain taikavarpuja ja taikakiviä. Appelsiinipuutikkuja. Manikyyriä varten. Oikeasti tää sitten voisi taloudellisestikin auttaa tätä köyhän elämää. Kysy nyt ihan suoraan. Pysyttekö te budjetissa? No ei. Kauan se kesti sen budjetti? Yhden päivänkö? 6 euroa mentiin miinukselle. No kerrankin oltiin sitten rehellisiä. Jokainen voi sitten miettiä, ollaanko edellisissä jaksoissa menty miinuksen puolelle. Mennään taas seuraavan videon parissa siihen asti. Moi moi. Mutta nälkä oli helvetillinen. No, so what?